No niin, tervetuloa Juhani Rantalaisen keittiön. Tänään meillä on ohjelmassa lihapiirakat. Käytämme niiden valmistukseen myös nakkeja, hieman juustoa sekä erinäisiä muita lihoja. Myös mausteita on valittu paikalle. Kokeillaan kolmea eri valmistustapaa. Kurkku on myös kurkku kolmattamatta. Kyllä. Kokeillaan kolmea eri valmistustapaa myös näille piirakoille. Tänään täällä studiossa meillä on vieraana Pirppu ja Jasu. Hei hei. Jotka maistavat virallisen valveen roolissa lihapiirakkaa. Eli ensimmäinen asia, mikä tässä lihapiirakan valmistuksessa täytyy ottaa huomioon, on se, että avataan lihapiirakka. Helpoinen sanostuu veitsellä. Tähän on valittu näitä työkaluja vähän tilanteen mukaan, eli tarvitaan veistä ja lautasta. Lisäksi, jos ruoka tehdään paistinpannua, tarvitaan paistinpannu. Tänään meillä on myös uuni käytössä. Eli ensin avaamme tämän lihapiirakan näin. Veitsellä kahtia. Tähän tulee pari nakkimakkaraa, jotka puhdamme vesialtaassa. Ja nyt meillä onkin valmiina tämä ensimmäinen annos, joka laitetaan tuonne mikroon. Tässä on muutama kuppi puhuttaa tässä. Joo, tämä on tosiaan tämmöinen aihe. Mä itse käytän 2 minuuttia. Mä oon tottunut yhteen. Mutta mä laitan nyt oikeastaan ensin sen 1,5 minuuttia, koska meillä tulee näitä lisätäytteitä sinne, mitä on hyvä ehkä lämmittää vähän vähemmän aikaa. Samanaikaisesti voidaan valmistella tämä seuraava lihapiirakko, joka menee uuniin. Mikäs Jarno, lempilihapiirakka on? Miten valmistettuna? No, ihan valitsemalla ehkä tärkeimmän täytteen kananmuna paistettu. Ja paljon juustoa. Miten juusto? No, emmental esimerkiksi. Tai, että on mitä sattuu olemaan. Paljon ketsuppia ja hieman ehkä sinappia ja joskus juhlahetkenä jotain lisämakkaraa sinne sijasta. No niin, nyt meillä on tässä uusi annos valmiina. Laitetaan tää uuniin hetken päästä, kun uuni on valmis. Samaa voidaan ruveta lämmittämään paistinpannua. Onko täällä minkäänlaista tarjoulua? Eli otetaan paistinpannu. Soitellaan hieman rasvaa käytettäväksi tähän. Se on yksi olo tässä. Mutta se ei haittaa, koska me voidaan ottaa tätä 2 lasia vieraille. Siis leipää ja kaksi. Kiitos. Näin. Maistuisiko? Nyt me on tää lihapiirakka valmiina tuolta mikroaaltouunista, tai lähes valmiina, 1,5 minuuttia se siis oli nyt siellä. Voidaan laittaa tänne vähän lisätäytteitä. Eli laitamme 3 siivua meetwurstia tänne lihapiirakan väliin. Hieman juustoa. Kimaa. Veikkaamme hieman paavikinkkua mukaan tänne. Riittyykö vähän kinkkuihin joku tarina? Niin, tosiaan näihin kinkkuihin liittyy sellainen tarina, että tosiaan Pirppuhan nämä tänne toi. Ilmeisesti savu suussa suolasta, ylikypsästä savusaunapahvipahasta kyse, joten
Ilmeisesti jonkinlaiset tontut on Savu saamassa näitä maustaneet huhujen mukaan. No niin, nyt meillä on tässä paketissa siis hieman kinkkua, meetwurstia, juustoa ja laitetaan se vielä puoleksi minuutiksi tänne mikroon. Täällä ne nyt ovat. Tässä odotellessa voidaan Pirpun lempilihapiirakasta kysyä. No. Kerrotko siitä hieman lisää? Siitähän tietysti, että mä en oikeastaan tykkää siitä lihapiirakan lihasta, mikä on siellä sisällä. Sitähän nykyään on erittäin vähän. No niin, siis jauhoahan se on kyllä oikeastaan. Mutta siis, no jos mä nyt semmoisen kuitenkin satun syömään, niin saan maidosta. Saa. Kyllä mä ehdottomasti suosittelen vaakon nakki, lihis, kaksi nakkia, pieni maito, valkkarimaito ei siis aamulla. Mistä tää siis oli tarjoa? Tampereen Pyynnisilmä. No niin. Se on tämmönen legendaarinen kulttikuppila. Kyllä. Tai kuppila, mutta ei oikeastaan ole mitään. Ja tämä mikrossa nyt näyttääkin olevan valmista. Tässä on meidän ensimmäinen lihapiirakka. Kuten näette, tämä juusto on tässä vähän nyt suhannut tälleen sopivasti. Ja onkin sitten aika siirtyä mausteiden laittoon. Ensin tänne tulee ketsuppia. Kuten tästä kuvasta ehkä näkyy, toi lihapiirakan kansi on vähän tuollainen huonosti repsottaa, että tästä ei nyt tule ihan täydellinen versio, mutta meidän onneksi ei siihen makuun varmasti vaikuta. Lopuksi vähän suolakurkkuja, nämä on itse asiassa. Tulee itse päivä. Kyllä nämä itse asiassa Mikon äiti on säilynyt nämä. Se näytti sillä, kun siellä on noita viinimarja lehtiä. Kyllä. Eli nämä tosiaan haarukkaa käytetään tässä. Muutama suolakurkku täältä poimitaan tuonne mukaan. No sehän meni sinne. Noin. Ja Rapatissa roiskuu. Rapatissa roiskuu. Sen takia tässä tämä essu tietenkin, meidän ammattimaisella kokeillaan on yleensä tämä essu käytössä. Joo, no. Tästä tulee valtaa. Kyllä. Tämä oli pannu hyvässä ollessa. Käs. Tämä on niin kuin lämmin. Onko tämä semmoinen höyryversio sitten? Joo, tässä höyrystetään öljyä. Joo. Valmistellaan tämän pekonin mukaan tuo. Siinähän meni se lihapiirakkakin. Joo. Samalla. Tulee kolmea vai kahteen? Ota siitä semmoinen sopiva pala, että jää ainakin kahta muuta. Joo, no mä oon kerännyt tätä nälkää tässä koko iltapäivää. Tiesin, että on hyvää tulossa. Niin. Näyttää siitä, että täällä nyt todellakin on tarpeeksi lämmintä, että pannu. Noin. Tän öljyn kanssa kannattaa olla vähän varovainen, että siellä on joskus aika kuumaa. Tän pekonin liikuttelu on tässä, mitä jätetään paistin vastaan. Ihan piirakka. Tää on nyt avattu tälleen, vähän paremmin onnistu tää toinen. Laitan sen tohon noin. Musta on nyt kahdessa osassa. Pistin pikkasen pienemmän täysin. Vähän tää nyt on tässä, mutta katsotaan. Tässä on juomme. Näitä on sitten hyvä vähän käännellä. Vähän väliin, että saadaan semmonen mukava ruskistus molemmille puolille. Itseään ehkä lisäisin himpun verran vielä öljyä aina ennen kääntöä. No. Ettei pysy se kulttuus, että pala. Pystytään pelaamaan huomattu, että pidetään tätä. Joo. Tuntuu
kyllä, toimii. No, mutta sekoinen ainakin on tarpeeksi kyttää. Ehkä vähän vähemmänkin ruskea voi olla, että se on siksi vähän makukysymys. Eihän täällä ole ketään. Ei siellä vielä ole, mutta se kaveri on vasta menossa. Vaikka hyvin ilmaisee nää kirkasta ne öljyn tosiaan. Joo. Täytyy sanoa, että meidän purkki tulee vielä hyvää matua tähän. Joo. Nää alkaa varmaan sen verran, jos se pyörii näitä sitä. En ole tämmöstä kinkkua tyvikinä pannua paistunut, mä en tiedä, onko tää järkevä ajatus laisintaa, mutta sitä. Sehän selvii tässä kohta. Piristää. Eiköhän nääkin ole tässä pikkuhiljaa sen verran ruskeita. Uskaltaa ottaa täältä pannulta. Tosiaan suhteen saa lastenkäyttö, että nämä ovat aika kuumia nämä nakit tai muut esineet, mitä tämä pannua on, niin solmia ei kannata ottaa, että siitä voi tulla palvaamaan. No niin. Tämä onkin nyt aika rasvainen annos varmaan. Joo, lupaavan. Tämä juusto, tästä on niinku muutama eri tämmöinen koulukunta kanssa, että osa tykkää vähän lämmittää tätä jossain ja osa ei. Että nyt tähän malliin, mikä nyt tehtiin tähän, niin meillä tulee jotain juusto ja meetwursti kylmänä. Saadaan vähän vaihtelua näihin. Että... No joo, tästä voi taas koittaa sitten. No. Onko meillä täällä tilanne pöydä vai? Se tulee tässä seuraavassa. Seuraavassa kyllä. Pannaan tää on nyt siis se edellinen, niin tähän odottamaan, niin saadaan vähän tilaa tuohon toiselle lautaselle. Tää on sellainen oikea lupaava rakenne. Niin, että se vaikuttaa. Erittäin pehmeä. Puhutaanko tässä nyt vielä mikro? Tämä on se mikro. Joo. Kyllä tämä rapeus kyllä tämä vaan paranee tämä maku. Joo, nyt meillä on tässä menossa tuonne uuniin sitten nämä. Tässä on nyt kyseessä kiertoilma uuni, minkä asteikko ei ilmeisesti näy, mutta 175 siellä pitäisi olla. Ja meillä ei nyt oikein tarkkaa käsitystä tänään siitä, että kauanko näiden oikein pitäisi olla täällä. Joten sitä ei siinä paketissa kai lukenut, että me arvattiin 7 tai 8 minuuttia. Joo, kyllä. Tässä näkee tämän koostumuksen eron, että tässä vasemmallahan tosiaan meillä on se uunissa pannua paistettu ja oikealla tai mikro. Mutta sä maistanut tätä pannua? Eri hyvää. Mitä se kinkku, niin kun, pystyykö näitä nyansseja niin kun maistamaan tässä, että miltä se vaikutti tässä? No, tämä salamityyppinen makkara ensimmäisenä tuli vastaan, että aika pehmeä. Yllättävän pehmeä. Joo, tässähän nyt ei lämmitetty sitä makkaraa. Niin. Makkaraa vaihinkaan, että kinkku lämmitettiin. Se pehmeä tavallaan, niin kun se olisi salaatti tälle kinkulle. Joo, kyllä. Joo, koska kyseessä on tämmöinen miehinen kokkiohjelma, niin mehän ei tässä tosiaan tietysti suolakurkutin on tavallaan vihannesta tai hedelmä, mutta ei näitä salaatteja ja muita otettu tähän mukaan, että niitäkin voi tietysti oman maun mukaan erilaisia juttuja sinne laittaa. Meillä tulee varmaan tässä myöhemmin... Tässä tomaattia ja sinapiisiä. Niin, se on ihan totta kyllä, että niitä löytyy. Joo, tämä kyseinen makkara, satunnaisesti valittu meetwursti kaupasta. Ei mitään erityistä merkitystä tämä merkivä tässä, että siihen yleensä kyllä voi ajatella, että oikeastaan minkä tahansa toinen meetwursti kelpaa. Terve tuohon. Tämä haisee sieltä, kun joku paistaisi muovailuvahaa. Muovailuvahaa? Pekoni ei ole vielä tullut tänne olkeriaan.